Ja tervetuloa podcastin jaksoon 5 Kvarn Capitalin kanssa kryptoista. Jatketaan studiossa Maksimaisen Tuomas. Jennisen tuossa äsken kirjoitti oikein X:llä. Mä sanoin, että kirjoita sitten Maksimus suoraan, jos joo, noin. Niin. Kyllä, just näin. Toki aika monesti kysytään, että tuleeko se X:llä vai KS:llä. Niin ei sanota, että ei isoa virhe. Niin, laita kaikki. Laita kaikki. Hyvä. Hei, markkinatilanteesta. Nyt mennään mikäs nyt on 4.4. oikein? Kyllä. Oikein se on varmaan hyvä tässä kohtaa sanoa, niin voi sitten mennä graafilla oikeaan kohtaan, että mistä pojat puhuu. Mitäs kryptomarkkinassa tapahtuu? Edellisessä videossa puhuttiin jo, että halvingi on Bitcoiniin tulossa, mutta mitäs muuta? No siellä tapahtuu paljon ja nythän niin kuin alkuvuodesta niin se isoin tapahtumahan oli silloin ne Bitcoin Spot ETF:ien listaukset ja niin kuin nyt on nähty tammi-helmi-maaliskuun nyt kun on eletty, niin onhan ne selkeästi tuohon markkinaan niin kuin nostetta luoneet ja totta kai niin kuin myöskin sitten niin kuin nettopositiivista kassavirtaa luoneet sitten Bitcoiniin ja viime syksystä lähtien niin markkina on ollut tosi Bitcoin-vetoinen, Bitcoin-dominanssi on niin kuin ollut se aihealue, mutta kyllä tuossa nyt niin kuin vuoden alusta myöskin toi koko kuva niin globaalissa talossa, niin onhan se parantumaan päin ollut. Ja nyt esimerkiksi, oliko viime viikolla, kun tuli viimeisimmät noi, vai oliko tällä viikolla, joka tapauksessa, niin viimeisimmät PMI-indeksi, eli ostopäällikköindeksi luvut tuli Yhdysvalloista, ja niissäkin oli sit positiivista kasvua. Eli kyllä toi niin kuin sekä Yhdysvalloissa ja sitten niin kuin sanotaan, että myöskin EU:ssa, niin kyllä toi kasvu on selkeästi uralla ja myöskin se inflaationäkymä on positiivisempi. Ja totta kai niin ei tämä markkina ole irrallinen millään tavalla globaalista maailmasta. Tarkoittaako inflaationäkymä on positiivinen, että inflaatio on laskemassa vai kasvamassa? Hyvä tarkennus. Se on laskemassa, eli ollaan tulossa terveempään inflaatioympäristöön. Toki se, että kun on puhuttu aikaisemmin siitä, että kun inflaatio on nyt ollut laskusuunnassa, niin sekä Yhdysvalloissa että EU:ssa on puhuttu siitä, että korkoja ja koronlaskuja voitaisiin nähdä nyt mahdollisesti niin kuin toukokuussa. EU:ssa nyt itse asiassa tänään matkalla tänne, niin lueskelin uutisia, niin on mahdollisesti tulossa EKP:llä yksi koronlasku toukokuussa, mutta toki se nyt vielä niin kuin sit tarkentuu tässä huhtikuun aikana varmasti. Suurin osa markkinassa taisi odottaa sitä vasta kesäkuulle. Kyllä. Ja Yhdysvalloissa tosiaan, nythän tässä markkinat jollain tavalla, niin kryptomarkkinat pettyi siihen, koska ne talousluvut oli niin hyviä, jolloin ehkä se paine sitten vähenee niihin korkojen laskuihin, että voidaankin pitää korkoja joko ennallaan tai sitten niitä ei lasketakaan yhtä paljon. Ja toki se nyt niin korkosopimuksien hinnoittelussa on jo näkynyt jollain tavalla, kuitenkin tämmöinen riskillisempi omaisuusluokka, niin kyllähän se niin kuin paremmin elää, jos niin kuin korkotaso on alhaisempi, ainakin se historiallisesti on ollut niin, että kyllä. Ainakin autokauppa on reagoinut Suomessakin jo, näytti kyllä olevan niin kuin 1.9 ja muuta. Kyllä. Tämmöistä, että ei ollut enää se raikas 5 tai 7%, millä niitä tässä vielä vuosi sitten. No just näin, kyllä. Ja mainoksissa näkyy se. Silloin tällöin tulee nettiautoa selattua. Niin kyllä, sattuneesta syystä. Sattuneesta syystä, jo. Juuri näin. Mutta tosiaan niin siis positiivis virjetteinen on ollut kyllä tämä alkuvuosi ja niin kuin näyttäisi sillä, että mennäänkin positiiviseen suuntaan, mikä on totta kai niin kuin hyvä sijoittamisen kannalta ja niiden uusien sijoituksien aloittamisen kannalta. Ja ehkä niin kuin se, mitä nyt niin kuin sijoittajan kannattaa miettiä, että vaikka se markkina on ollut tosi Bitcoin-vetoinen ja nyt ollaan tulossa siihen Bitcoin-halvingiin, mistä aikaisemminkin puhuttiin, niin tuossa on tuossa sektorissa kuitenkin ollut huomattavan niin lukumääräisesti huomattavan paljon sit kuitenkin projekteja, jotka on pystynyt sitten Bitcoinin arvon nousun peittoamaan. Ja noita projekteja on niin löydettävissä ihan sillä, että avaa graafin esimerkiksi CoinGeckosta tai CoinMarketCapista ja vertaa sit sitä arvon nousua suhteessa BTC, niin sillä tavalla pystyy löytämään itselleen niitä projekteja, mitkä jo ennen halvingia käytännössä yleensä niin Bitcoin-vetoissa markkinassa, niin mitkä on pystynyt kuitenkin menestyyn. Ja voisi loogisesti ajatella, että niin myöskin sen Bitcoin-halvingin jälkeen, kun historiallisesti ainakin on siirrytty siihen alt-seasoniin, altcoinien niin kuin kasvamiseen, niin voisi kuvitella, että ne jatkaisi siellä sitten sitä nousuaan. Mutta toki sitten niin peliin nousee paljon muitakin projekteja toki sitten siinä vaiheessa, jos siirrytään sellaiseen alt-seasoniin, mihinkä on aikaisemmin myöskin siirrytty. Kyllä. Alt-kolikoitahan on aika paljon. Niitä on ja sanotaan, että
varmasti niin kuin eri lukuja löytyy eri palveluista, onko niitä kuinka paljon yli 10 000 vai onko niitä yli 20 000 ja onko niille kaikille edes mitään niin kuin käyttötarkoitusta. Siitäkin voi, siitä voisi tehdä ihan kokonaan oman podcastin. Mutta ja varmaan joskus tehdäänkin. Kyllä, otetaan ylös paperille. Joo. Tosiaan kyllä niitä kannattaa, siis sanotaan, että top 100, top 200 luokastakin, niin niitä siellä kannattaa niin kuin sitä seulontaa tehdä ihan senkin takia, että ei ole sitten niissä koineissa kiinni, jotka on sitten taas järjestelmällisesti hävinneet Bitcoinille. Nyt esimerkiksi yhtenä nostona, niin esimerkiksi XLM ja XRP on ollut semmoisia, että niin kuin erityisesti XRP, joka on ollut sitten taas niin kuin tapetilla SEC:n kanssa käydyistä oikeustaisteluista, niin siitä se on niin kuin markkinan 8. suurin projekti. Sillä on erittäin suuri niin kuin omistajakunta ja myöskin kannattajakunta. Mutta ja kärsivällinen. Ja hyvin kärsivällinen kannattajakunta. Mutta se on kuitenkin, sit, kun katsoo graafia XRP:tä suhteessa Bitcoiniin, niin se on kuitenkin sit hävinnyt vuosien jälkeen. Että olisiko ollut 2017-2018, kun se viimeksi päihitti Bitcoinin niin kuin arvonnousussa, ja siitä lähtien se on tullut alas niin kuin lehmähäntä. Et en sano edelleenkään, että se olisi huono sijoituskohde, mutta sektorissa on paljon muitakin niin kuin hyvin pärjääviä ja paremmin pärjääviä sijoituskohteita. Kyllä, sehän riippuu sitten siitä, että meneekö se Ripplen tarjoama ikään kuin rahan siirtomahdollisuus maarajojen ylitte, niin meneekö se isompaan käyttöön. Kyllä. Käyttöön, että sehän on sitten tietysti, jos isot toimijat ottaa sen käyttöön, niin siitähän on monennäköistä huhua ollut myöskin siitä. Kyllä. BlackRock olisi kommentoinut, että tämä on ihan älytöntä, että mitä se maksaa niin kuin perinteisen pankkijärjestelmän kautta. Kyllä. Ja mitä se maksaa ja kauanko se kestää. No, juuri että näin, se, että jos se pystyttäisiin tekemään niin kuin uudemmalla teknologialla. Kyllä. Nopeasti, mutta se, että jos ei se, vaikka se olisi kuinka hyvä, jos ei se mene laajaan käyttöön, niin... Se tarvii tosi ison niin kuin, ja laajan, mutta niin kuin ison institutionaalisen toimijan tarvii taakseen, joka sitä lähtee käyttämään, niin se semmoinen tosiaankin tarvitaan. Että ehkä niin kuin, tavallaan ei nyt mennä XRP:hen sen enempää sisälle, mutta se, että XRP esimerkkinä sit suhteessa vaikka älysopimusalustoihin, jotka tarjoaa sitten taas pelkästään sen arvon siirtämisen lisäksi tarjoaa paljon muutakin siihen sovelluskehittämiseen ja niin kuin DeFiin muutenkin tarjoaa mahdollisuuksia, niin se, että ainakin itse olen omassa sijoitustoiminnassa pyrkinyt valikoimaan semmoisia kohteita salkkuun, jossa se toiminta ei ole kovin yksipuolista Bitcoin pois lukien. Jos se toiminta ja sitten se ekosysteemin toiminta ei olisi kovin yksipuolista, vaan siinä olisi mahdollisuuksia laajentaa eri sektorin osasin sitten sitä liiketoimintaa ja sitä kehitystyötä. Kyllä. Nythän on sitten tietysti vielä se, että on niin kuin, joka ekosysteemillä on se oma kolikkonsa ja siellä olevat eri palvelut, niin kuin kaupankäyntialustat, swapit, muut tämmöiset, niin sieltä löytyy sitä niin kuin ehkä sillain niin kuin, jos niin kuin aloittaa kryptoihin sijoittamista, niin ne on ehkä niitä ensimmäisiä, mitkä kannattaa tutustua ja opiskella. En tiedä, mihinkä niistä kannattaa sijoittaa, sen saa jokainen päättää itse, mutta, kyllä. Että ymmärtää sen logiikan ja se, että eri niin kuin, ekosysteemeillä on niitä samoja palveluita, jotka toimii sitten vähän niin kuin... Kyllä, ja ehkä se myöskin just toi, että niin kuin lähtee opiskelemaan niistä tunnetuimmista kolikoista ja tokeneista lähtien, ja sitten se, että ei liikaa. Niin kuin jos vertaa osakesijoittamiseen, niin siellä on tietyt fundamentit niin kuin tunnusluvuista ja kassavirrasta, omavaraisuudesta. Ja ne toimii, kun ne on standardeja tietyllä tavalla kaikille niille arvopapereille. Ja niitä pystyy myöskin yhteismitallistamaan. Mutta sitten taas kryptoissa niin tärkeämpää niiden fundamenttien sijaan on se, että miten se pärjää suhteessa siihen koko sektoriin. Ja tässä tapauksessa nyt ehkä niin kuin Bitcoin on tavallaan se indeksimäinen sijoituskohde sit siinä sektorissa. Ja sitten se, että kuinka paljon se, niin kuin minkälainen verkosto sillä tokenilla on ympärillään. Ja kuinka paljon ne saa älämölyä aikaa. Kyllä. Niin kuin toki sosiaalisessa niin kuin, mediassa ja muualla. Kyllä. Ja niin kuin hyvä esimerkki tästä on Solana, että niin kuin, se ei ole välttämättä toiminut aina niin kuin junavessa, mutta sitten taas he on niin kuin pystyneet rakentamaan siihen ympärillä aivan niin kuin älyttömän verkoston ja pystyneet niin kuin pitämään itsensä esillä tarpeeksi, jotta sijoittajat on siitä kiinnostuneet. Ja sitä kautta sitten totta kai tulee se intensiiviä intressi kehittää sitä niin lohkoketjua paremmaksi ja niin kuin käyttötarkoitusta palvelevaksi.
mikä sitten taas vastaavasti, niin Cardanossa taitaa olla toisinpäin, että se on toiminut huomattavasti paremmin, mutta siellä ei ole sitä kyllä, kyllä. Semmoista niin kuin puumia tai älämölyä sen se, asian ympärillä. Se on, ja Cardano on itse asiassa yhtenä ollut tosi hiljaa, ja se samanlainen verkosto, Cardano on ehkä samanlainen verkostovaikutus, oli aikaisemmassa syklissä, mutta se ei ole ainakaan vielä näkynyt nyt sitten tässä syklissä niin kuin muutaman vuoden jälkeen, ja itse asiassa luin yhden artikkelin Cardanoon liittyen nyt semmoinen nosto vielä, että se, mikä sieltä puuttuu tietyllä tavalla, on se vakaa valuutta ja niin kuin ehkä semmoinen voimakkaampi defi niin kuin osallistuminen tai ne defi-palvelut puuttuu sieltä, mikä sitten kuitenkin on ehkä defi ja pelaaminen on semmoiset, mitkä niin kuin kahtena kategoriana kasvaa tosi nopeasti, niin Adan täytyisi jollain tavalla lisätä sitä puolta, jotta se keräisi sitä kiinnostusta omaa verkostoa ja ekosysteemiä. Kyllä, eli projekteja sinne kyllä. Ekosysteemin sisään. Kyllä, kyllä. Sitten tietysti on nämä tällaiset narratiivit, joista paljon puhutaan, on tämä AI. Kyllä. AI, ja sitten on tietysti myöskin tämä ehkä menee hiukan sen vanavedessä. Vanavedessä tämä, että tämä peleihin tarvitaan tätä renderöintiä ja videotuotantoon tarvitaan renderöintiä ja siihen tarvitaan tekoäly tarvii tavallaan tallennustilaa ja se tarvii CPUta eli niin kuin muistia tietokoneelta, niin se, että sen oman tavallaan tietokoneensa silloin, kun on vaikka itse nukkumassa tai jos kone on toimiston pöydällä, niin silloin, kun ei ole itse töissä, niin se voi tavallaan sen lohkoketjun kautta antaa käytettäväksi ja tienata sillä rahaa. Kyllä, kyllä. Ja tällaisten applikaatioiden, ja samalla tavalla tietysti, jos tekoälyä pyytää, sanoo sille, että tee mulle 50 kuvaa, niin nehän tarvii tallentaa siksi aikaa jonnekin. Kyllä. Ja se vaatii taas sitä muistia se, että se tekoäly sen pystyy tekemään. Niin sillähän on ollut paljon tarvetta, ja sehän on vetänyt pörssissä Nvidiaa taas ylös niin kuin melko huomattavastikin. Kyllä. Ja toi on itse asiassa hyvä, kun nostit tuon, koska ihmisillä on kuitenkin niin kuin tietokoneissa niin todella paljon niin kuin käyttämätöntä tallennustilaa ja sitä kapasiteettia, niin se, että sä pystyt sit niin kuin monetisoimaan se oman tallennustilan, kun sä et käytä sitä ja sitä kautta sit saamaan itsellesi lisätuloja. Niin... Levytilan ja prosessorin Airbnbitä. Juuri näin, kyllä. Sitä se käytännössä on. Joku muu voi käyttää silloin, kun ei käytä, mutta toki tietysti niin aika moni miettii, että mun koneelle ei tulla kyllä minkään failien kanssa tallentaa, mutta näähän on siis, onhan näitä tietysti pilvitallennuspalveluita, mutta ne on aika kalliita. Kyllä, ja toki sitten on niin ulkoisia muisteja, mitä voi myöskin käyttää, mutta sanotaan, että sekin on vielä toimiala, joka on kehittymässä, mutta se on mun mielestä sanotaan, että siinä on niin kuin ainakin perustaminen on mun mielestä aika hyvä, mitä voi lähteä sitten jalostamaan. Ja sitten on vielä tämä RVA, eli niin kuin mikä Real World Applications, vai mistä sanoista se nyt sitten tulee. Kyllä, eli, kyllä. Eli mitenkä niin kuin näitä fyysisen maailman juttuja voidaan tokenisoida, mikä oliko se, peräti Nikeko oli niin tämmöistä, tuumailu jostain blogista muistan lukeneeni, että kun ostaa niiltä jotkut kalliimmat tennarit, niin siinä tulee mukana joku NFT tai joku vastaava, millä pystyy sitten todentamaan sen aitouden, että sä voit myydä ne kengät ja sitten vielä sen, kyllä. Että niissä feikeissä ei ole vastaavaa. Kyllä. Vastaavaa. Ja toihan on niin kuin sanotaan, että niin kuin, jos on Nike jotain tiettyjä tuotteita tai sitten mahdollisesti niin kuin luksustuotteita, niin se, että sä pystyt todentamaan, että se sun kellos on todella se niin kuin aito kello ja se on maksanut tosi paljon, niin se, että on niin kuin just NFT-muodossa tehtyjä omistajuustositteita, aitoustositteita, ja kun niitä sitten pystyy niin kuin jälkeenpäin, et pysty peukaloimaan, niin toi on nyt taas niin kuin noussut uudelleen, sitä puhuttiin jo kyllä aikaisemmassa syklissä, mutta se oli aika pientä se osuus, mitä sitten niin kuin siihen liittyen tehtiin, tai ainakaan se ei sitten näkynyt niin paljon suurelle yleisölle. Mutta siellä ehkä edellisessä nousussa näitä ideoita hiukan esiteltiin, kyllä, ja kerättiin vasta niin kuin rahaa. Kyllä, koodin tekemiseen, että nyt niitä kai rupeaa olemaan käytännön esimerkkejä. Toi yksi mielenkiintoinen projekti tuossa tuli myöskin vastaan, oli tämmöinen, missä siis ostamalla, oliko se 300 euron webbikameran ja laittamalla, tai siis tuon dashboard-kameran, laittamalla sen auton koelaudalle ja sillä tavalla, että kun ajelet tuolla ympäri, niin pistät sen tallentaan silloin, kun haluat, ja se sitten
lähettää sen lohkoketjuun sen materiaalin, niin, niin vastaava kuin on tämä niin kuin Google Maps, missä se Googlen auto käy kerran kolmessa vuodessa niin ajelemassa siellä päin, niin kyllä. Tuossa ne käyttäjät, jotka ajelee, kyllä, kuvaa kyllä sen sillä standardikameralla, juh, juh, ja siitä maksetaan sitten jotain. Se oli muutamista kympistä muutamiin satasiin. Kyllä, kyllä. Kuukaudessa. Ja toihan, niin, toihan on niin kuin mielettömän hyvä idea, koska jos miettii itsekin, kun Google Mapsia käyttää sitten, tai sitten että autonavigaattori pitäisi taas päivittää, niin se ei kanssa tiedä niin kuin yhtään mitään. Niin kuin täällä Tampereellakin ajaa, niin se ei olekaan se katu enää sitten niin kuin kaksisuuntainen, vaan se on yksisuuntainen. Niin se, että sulla olisi päivitetyt tiedot koko ajan, niin, eikä tarvitse päivittää ohjelmistoja, vaan se tulee just tota kautta, että ajaessaan niin jokainen pystyisi niin maksua vastaan päivittämään sitä tiedataa. Kyllä. Tuolla ajelee pitkin poikin kyliin. Kyllä, ja silloin tietysti myöskin niin kuin se, että silloin voisi tästä, kun aamulla lähtee, niin katsoa, että onko toi katu aurattu ja onko siellä parkkipaikkaa, vai onko se ihan niin kuin kyllä, kyllä, hullun näin mylly siinä pelkkää lumikasaa ja maasturit siellä kasan päällä, kyllä, kasan kyllä päällä niin tota, tai jotain muuta niin kuin ruuhkadataa tai jotain kyllä muuta tämmöistä. Kyllä. Ja itse asiassa piti palata vielä tuohon niin tavallaan, että mitkä aiheet nyt on niin ylhäällä, niin tuo tota, NFT on nyt, niin kuin, jos se aikaisessa syklissä oli sitä, että tehtiin pikselimössöstä jonkunnäköisiä NFT:itä ja myytiin isosti ja kalliilla ikään kuin taideteoksina, niin mun mielestä toi on nyt myöskin saanut just niin kuin aitous tosi, tai jonkun näköinen esimerkiksi kiinteistö, jos miettii asunto-osakekirjaa tai, tai kiinteistörekisteriotetta, niin se, että et, niin kuin, kun itsekin on toiminut siellä kiinteistöpuolella pitkään, ja sitä tietoa on paperilla tosi paljon, pitkin poikin eri tietokannoissa, niin jos olisikin NFT, tästä on esimerkiksi Chainlink, on tehnyt aika hyvää niin kuin materiaalia ja vienyt eteenpäin, että sulla olisi yksi tietokanta, siitä kiinteistöstä on tehty NFT, mikä on kertoa kaiken se historiatiedon, että mitä sille kiinteistölle tai asunto-osakeyhtiölle on tehty vuosien aikana, jolloin se on muuntamatonta tietoa. Se olisi silloin myöskin kaikille osapuolille avoimesti näkyvää, se on myöskin sen kohteen markkina-arvo olisi jollain tavalla niin kuin enemmän jiirissä, jos kaikki pystyy arvioimaan, mitä sinne on tehty. Kyllä, ja tietysti sitten myöskin se, että silloinhan se, että kun perinteisesti asunto-osakeyhtiöissä niin kun ostaa vaikka kaksi on jostain kerrostalosta, niin siinähän on yhdellä osakekirjalla on niitä osakkeita, vaikka hurumykke. Kyllä. Niitä kyllä voi olla 1000 tai 1500 kyllä kappaletta, riippuu siitä, että mitenkä se on, kyllä, kyllä, mitenkä se on tuota, niin aikanaan perustettu. Niin se, että nythän voisi esimerkiksi olla niin, että jos se tokenisoidaan, niin silloinhan voi olla niin, että jollain on ikään kuin oikeus asua siinä. Kyllä, ja, kyllä. Ja sitten muut saavat siitä pientä tuottoa, että omistaa vaikka 1%. Kyllä, kyllä, juuri näin, juuri näin. Ja varmasti jos tämä niin kuin tavallaan tällä tavalla lohkoketjuistuu, niin silloin esimerkiksi se kiinteistösijoittaminen, että sen pystyy sen sijoituksensa pienenkin rahasumma hajauttaan, ja pystyy tekemään sen yli maan rajojen, että jos haluaa ostaa, kyllä, ostaa kyllä jostain muualta, niin se, että eihän tästä tarvitse mennä kuin Eestin puolelle, niin kaikki kiinteistösijoittamisessa on ylösalasi. Joo, kyllä, just näin. Just niin, näin. Tota, se, että se tieto olisi niin kuin keskitettynä jossakin paikassa, sehän ei niin kuin poissulje sitten kolmansien osapuolien, niin kuin jonkun välittäjän osallistumista siihen ketjuun, mutta se, että kaikki se tieto olisi yhdessä paikassa, eikä niin, että meillä on nyt täällä eri toimisto, tuolla eri toimisto, sitten meillä on ostajat, myyjät, kaikki, ja sitten on tietoa sähköisesti ja paperissa paperimuodossa, niin se, että niinku pystyttäisiin keskittämään, niin se varmasti säästäisi resursseja ja myöskin tehostaisi sitä markkinaa. Ja joka isännöintitoimistolla on joku oma sähköinen kyllä portaali, mistä sen asunnon. Kyllä, kyllä, just näin, just näin. Mutta paljon tapahtuu nytten ja niinku myöskin samoja teemoja nähdään nytten, mitä on aikaisessa syklissä, mutta nyt niinku ainakin omaa silmään näyttää, että ne käyttötapaukset jälleen kerran ne kohdentuu vuosi vuodelta. Ja nyt on mun mielestä hyvä esimerkki just tämä, että NFT, että niille on keksitty nyt niin kuin aika monta ihan käyttökelpoista tarkoitusta, eikä vaan niitä tehdään pikselimössöstä jonkunnäköisiä taideteoksia ja myydään niitä kalliilla. Ankanpään kuvia. Ankanpään kuvia tai jotain muuta Minecraft-settiä. Onhan se tietysti niin kuin siis toi, no, eli semmoisena lyhyenä summauksena, niin kyllä AI, DeFi vetää edelleen. Kyllä, gaming. Gaming, ja sieltä tulee sitten nämä muut. Kyllä, kyllä, muut ja tämmöiset. Sitten se CPU-tallennustila on yksi kanssa. Ja, sitten tämä todellisen maailman tokenisointi, niin kyllä, se on varmasti kyllä oma mielenkiintoinen kyllä juttunsa.
Juuri näin, ja niin kuin tästä ehkä sitten vielä summauksen päätteeksi, niin sijoittajan kannattaa nyt, kun ollaan siirtymässä sinne halvingin ja halvingin jälkeiseen aikakauteen, niin kannattaa ehkä perata sitä salkkua, että mitä se salkku on syönyt, etenkin jos on istunut hyvin passiivisesti sen salkun päällä, niin kannattaa katsoa, että miten ne projektit on nyt pärjänneet keskimäärin siihen markkinaan suhteessa, ja tässä tapauksessa helpoin tapa on verrata sitä niin kuin Bitcoinin kehitykseen. Niin, voi tehdä niin sanotusti pientä kevätsiivousta ja tarkastella sitä sektoria nyt niin kuin ehkä uudessa valossa, ja niitä narratiiveja kannattaa käydä läpi, että niitähän löytyy monesta eri paikasta, että mitkä on narratiivien keskiössä, ja mitkä taas sitten niin kuin ehkä tutkimuksen ja analyysin keskiössä, mutta se, että mistä puhutaan tällä hetkellä eniten, niin niitä kannattaa toki tuolta sektorista tarkkailla. No niin, ja loppuyhteenvedon jälkeen laitetaan vielä PS. Kyllä. Tuttuun tapaan. Mitäs kaikkia teiltä löytyy Kvarn X:stä nyt? Siellähän on vähän kerrassaan valikoima aina laajenee. Kyllä. Viimeksi kun tehtiin podcastia, niin silloin meillä oli se reilu 30-35 eri tokenia, ja nyt ollaan sitten sen jälkeen tuotu tässä keväällä niin lisää niitä. Nyt niitä on kaiken kaikkiaan 52 kappaletta, ja myöskin toiminnallisuudet on laajentunut, eli nyt pystyy tekemään rajahintaisia toimeksiantoja siellä palvelussa, ja pystyy myöskin ihan näillä näppäimillä tulee myöskin staking mahdollisuudeksi, eli kannattaa seurata meidän uutiskirjettä, ja myöskin jos on haluja, niin meillä on se Pro-palvelu sitten myöskin, siitä löytyy lisätietoja meidän nettisivuilta, niin kannattaa se käydä tsekkaamassa, sieltä pääsee sitten ihan viikko analyysien piiriin, että meillä analyytikko niitä tuottaa viikoittain, ja paljon on tapahtunut tuossa meidän alustalla, ja tosiaan se staking aloitetaan nyt sieltä Ethereumin puolelta, mutta se laajenee myöskin muihin tokeneihin sitten, niin ehdottomasti kannattaa käydä katsomassa, että mitä löytyy. Onko vielä mitään sisäpiirin tietoa, että minkälaista staking-palkkioa siitä on? Vielä kun se ei ole julkaistu, ei ole asiakkaille julkaistu, niin vielä en pysty tässä vaiheessa sanomaan, mutta heti kun sieltä tulee, niin se kyllä siellä alustalla ilmoitetaan, että missä suuruusluokassa se on. Ethereum, missä se on tainnut, niin kun jos suoraan itsenäisesti menee, niin se on tainnut olla jotain 4,5 paikkeilla per annum, on tainnut olla se staking-palkkio, niin pikkusen siitä alapuolella, mutta se näkyy siellä toki, ja tokihan se vaihtelee sen mukaan, mitä se siellä verkossa sitten vaihtelee myöskin. Juuri näin. Hyvä. Hei, vielä on pakko kysyä, että näihin edellä mainittuihin narratiiveihin, niin. Sieltähän löytyy myöskin teiltä Varnaxasta löytyy kohteita. Kyllä. Mitkä on näihin pelaamiseen tai tähän AI ja näihin puoleen, että ei olla ihan pelkästään vaan niinku se ei ole niinku se, mikä katsotaan suuruusluokassa top 50 kolikkoa, mitä täältä löytyy, vaan sieltä löytyy vaihtoehtoisia löytyy, ja toki me ollaan niin kuin, ollaan myös tuomassa jossain vaiheessa kategoriat niille eri tokeneille, että asiakas löytää suoraan, että minkä kategorian token on, mutta käytännössä niin kuin top 100 sisältä meillä löytyy nyt tokeneita, ja toki niin kuin valikoidaan sen mukaan aika pitkälle, että mitä asiakkaat meiltä on toivonut. Sieltä löytyy tosiaan sitten niin kuin eri kategorian tokeneita, ja myöskin sit se, että niin kuin millä kullakin tokenilla on pyritään sitten niin, jos mahdollisimman hyvä likviditeetti, että sitä kauppaa pystyy tekemään sit niin kuin luotettavasti, ja ne saa ne ostot ja myynnit läpi sitten niin kuin järjestämään kuitenkin ne setlaa heti, niin se, että se kohde on itsessään on likvidi, niin näillä perusteilla. Mutta tosiaan kannattaa käydä katsomassa, että on Pohjoismaiden lain valikoima tällä hetkellä, ja ollaan myöskin valikoimaa laajentamassa tässä kevään aikana ja kesän aikana myöskin, että asiakkaiden toiveita kuunnellaan. Oikein hyvä. Kiitoksia tästä, ja ensi kerralla sitten jatketaan jostain muusta. Kyllä, kiitoksia.